No niin, terve taas kaikille. Se on Klapa täällä jälleen ja Teeman poika on myös tällä. Se on Kylä Jani ja tämä perushomma täällä edelleen, ei mitään uutta. Mutta niin kuin luvattiin viime jakso, jos 500 tykkäystä tulee täyteen, niin tänäänkin tulee sitten uusi jakso. Ei niin kuin yhtä tiedä, tuleeko se täyttymään, koska nyt tää kuvan tiistai iltapäivällä, niin jos nyt sattuu tulemaan huomiseen mennessä 500 tykkäystä, niin sitten tietenkin julkaistaan tämä video keskiviikoksi, jos ei tule, niin sitten torstaiksi julkaistaan vasta. Katos päivä! No terve Teemo! Norka! Vitun mulkku! Mene vittu! Eikäkin sano loppu ees. No ei jaksa kattoo sun naamaa. Hei. Painu vittu! Niin mitä oli Teemo? Mikä oli? Vittu! Joo, mikä oli? En kuule. Vitun mulkku! Joo. Kyllä voit hakkee muualtakin sun ostokset. Mutta vielä ei tullut ainakaan mitään uutta tähän pettaan. Jotain huhuja on, että joku UFO olisi tulossa. Siitä en kyllä niinku sano siihen yhtään mitään, se on huhu vaan. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Sitten porukka pöyttää haamusta. Se voi tulla, koska joskus tuossa kesällä tässä pelissä oli se haamu vähän aikaa, kun se taas lipsahtaa vahingossa väärässä päivityksessä julki, niin se haamu näkyy jossain videollakin ja se oli pelissä vähän aikaa, mutta se otettiin vissiin pois, eli haamu voi kyllä olla tulossa, ne voi se UFOkin olla tulossa. Eikä se mitään ihmeellistä ole, mutta tässä on Teemo ruoka, niin lähdetään kotiin päin katsomaanko kiljut valaamit ja sitten lähdetään sinne. Eikö meillä ole aalto tuolla reetällä, mutta eihän se haittaa, meillä on paku. Vai onko? On. Joo, hyvä, meillä on paku. Niin ruokaa nyt tarvitaan kunnolla. Osittain kaikki vaan nuo ja tietenkin sitten maitoa. Kiljutarpeita pakko ottaa ja hiivaa pari purkkia, niin tulee hyvää mieli. Nui. Se on siinä nytte. Morjens! Ja kyllä voit hakkee muualta. Ei ne hae muualta. Ei tämä palvelu kene. Ei kun hetkinen. Etpä voikkaa. Just. Mutta joo, nyt lähdetään tonne kotiin ja päin. Mopo on kyyvissä hyvä ja kallia on täällä kotiin päin savettelevan peliä ja nukkumaan ja syömään. Sitten jos olisi jopa kilut valaamita, niin voidaan jokeille viedä tänne ja muusta en sitten tiedäkään. Varmaan pitää töitäkin tehdä ehkä, jos on aikaa. Koska rahat lähden on aika heikko nytte. Hyvän hiase tulille. Hajosiko. No. Lähtihän se. Hajosiko autosi. Täältä istutelta pitkin vaan lähettää. Jos vaikka olisi poliisimiehet pitkästä aikaa tutkailemassa. Syömässä munkkeja. Tää donitsejahan ne vettää enemmän varmaan. Tälläkin on kaljaa. Tämä mappi on niinku ihan roskattu pilalle. Joka paksa ottaa ruokaa tai hiivaa. Onko hyttäämässä joku sille? Minä veikkaan, että ei oo nytte. Jos on, niin ajetaan suoraan yli ja tapetaan kaikki. Eipä ollu. Piiätti, missä ainakin on liikkeellä. Voitais tulla kaatopaikalla kyllä käydä kaatomassa, onko siitä tullut mitään niinku meidän tavaroita. Mulla on hukassa, takaspoileri on hukassa mulla ainakin. Sitten on myös se rahaa salkku hukassa ja ja tämmöstä, eikä mulla muuta on hukkunut tässä matkan aikana. Vähän voisi ottaa ääntä enemmän. Nyt. Mitä veikkaatte, onko rahasalkku tullut kaatopaikalle? Minä veikkaan, että ei tietenkään oo. Kun ei sitä niinku missään näy enää. Ei jos sillä omalla spafni paikalla, missä mulla oli. Nyt katsotaan tuo kaatopaikalle läpi. Ei pitää kyllä mihinkään sitä salkkua tarvii enää, se on nähty juttu tässä pelissä ja ei käänny nyt saakeli. Sininen kostea tämä aalto, meidän sininen kuuraketti.
Kukkulaa Veenukseen! Hui. Menikö auto ihan mutkalle, kun lyötiin tuo tulilasi rikki? Tänne päin. Jos täällä olisi jotain. Ei, joo, elää kaapu. Täällä on. Varoituskolomia on täällä ainakin. Tämä etuspoileri. Musta mies on iloinen. Täällä on varmaan tyhjä. Joo, nuo voi ottaa kyytiin nuo. Ihan vaan huvin vuoksi. Eikä tällä muuta oo. Tää ei tarvi enää mihinkään. Sen paljon voi kustaa vaikka tuolleen tuohon keskelle. Se on turha homma. Turha kapistus enää tuo. Iloinen tän. Onpa muuten hyvää musiikkia. Jaahas. Sinne tippui yksi, mutta se ei haittaa. Eli nähdään tuolla kotiseudulla sitten uudestaan. Oho. Joo, nyt ollaan kotona ja vieläkin näköjään kilju käytällä, että ei päästä vielä kiljuhommiin valittavasti, mutta tässä on ruokaa niin saatanasti. Täällä tässä sahaa huuttaa jossain. Matkalla ainakin huutin saatanaksi sahaa tulee. En tiedä mitä ukko niinku se viikkotolokulla sahalla hakkaa. Mutta sama heittää tälle. Ään yhteen. Nyt! No niin, tuolle just. Tulipa muuten nätti sotku taas tänne. Juuvan maitosta lähdetään nukkumaan hommiin ja nähdään mitä sit tapahtuu. Antaa peli vielä eteenpäin. Ei näköjään vielä ainakaan mitään. Täällä näyttäisi olevan ilta nyt, eli eli ikääs. Katsotaanpa tuo kelloa. Joo, kello on 8 ja kilju on vieläkin tuloillaan. Harmi homma. Ehkä tää sillä tavalla, että nyt mennään niinku savettamaan peli ja sitten katsotaan yö tuossa telkkaria. Jos Okke soittaa, lähdetään viemään se kotia ja jos ei soita, niin sitten pitää vähän aikaa, mutta elää itse tätä kiluton valaamina, niin tehdäänpä silleen. Jos tämä peli nyt savettaa itse tähän nyt. Please. No niin, hyvä. Takaisin peliin vaan ja eiku kahtomaan telkkaria. Eli nyt on torstai ja sitten vaihtuu perjantaiksi tuo päivä. Joo, se kuulostaa hyvältä. Eli meillä on aatokin huollossa. Sekin mennäisi unohtua. Tää sekin jossain vaiheessa hakki, kun tuo Fleetari kehtäisi soittaa sitten. Nyt vaan tässä katsotaan tää VK1. Tämä on hyvä niinku TV-kanava ollut aina. Oh, onpa muuten pikseliä kahta tälleen läheltä. Uffi, saamari! Tässä niinku huomaatte, näähän nuo on muuten aika jännä. Ja pikku ruutu jäännössä nähdään. Tuo riittää, niin nyt te, Jokke. Soita tai sitten elää soita. Häriseekö? No niinpä tietenkin, just näin. Terve. Minä koisin soittaa joka tallo, vaikka joo. Minä kukaan vasta perkele. Pääsen kyllä hakkeen tätä nappu eestä, pitäis katsoa. Kyllä pääsen ehdottomasti. Sen verran on osannut. Joo, moro. Sieltähän se soitti se itse kiusan kappale, elikkiäs. Loppujakson idea on hakea Jokke ja kotiin. Samalla matkalla nähdään, onko tuo meidän auto kunnossa. Jos on, niin otetaan se auto ja jätetään Jokke sinne Fleetarin pihaan. Herräämään sitten krapulloistaan. Joo. TV:t kiinni ja eikö vaan menoksi. Työtä vasten taas heittää tänne liikkeelle.
Mutta tämä on niinku sukkula kyllä on hyvä menopeli nykyään. Tämä sentään kestää. Tässä voi vaan nyt tuo dieseli voi loppua vaan kesken. Mitään muuta ei voi sattua, että liian tuo lasi voi hajota. Niin. Löytää nuo valot jostain. Noin ja... Eikö vaan menoksi? Nähdään taas tulla kylällä. Tämä on tämmöstä siksakkeuttamaa liikehintä, mutta ei voi mitään. Tämmöstä elämä täällä on. Joo, täällä on kyllä poliisi mieskin! Oi, niin siihen jäi se. Sori hei, ei ollut tarkoitus tehdä tuolleen. Joo, nyt ollaan täällä kylällä ja siellähän se puli oottaa meitä. Ajetaanko tuonkin yli? No morjens! Tuli nopeaa. Joo, sori, mulla on toinen kaveri myös kyyvissä, katoppa vaikka. Hetki, mä... Päätin tätä ulos enää, saakeliko valluu kuollakin tää... Suupiljä, piti tuota lapu, huuhuhuhu. Raamari. On sen verran... Joukkeen sen verran kuuma, että ruppee kuolla valumaan. No, lähdetään takaisin tuonne... Takaisin päin vaan siis. No mitä Jokke sanoo? Onko ollut naisia? Vai mitenkä sulla menee nykyään? Hei, ala nyt puhua saatana. Ei sano yhtään mitään, voi. Mennään nyt täältä kautta pitkästä aikaa ja... Laitetaan toi Jokke kotiin ja sitten lähdetään itsekin kotiin päin. Nyt se poliisi tippui hyvää. No Jokke, onko ollut rahoja? Ikävä. Tuossa vaan pää kierretään. Elää puhu rahoista nyt, kun ihan pers auki. Ei oo varaa edes paitaa ostaa. Miksi tämä niinku ei puhu nykyään enää mitään? Aika jännä juttu. Hetkinen, mutta... Tuli vaan ton lasipotsin nähdä etteenkin jo. Tai täällä voisi niinku hirvi tulla vasta hyvällä tuulilla. Jos tulisi nyt hirvi etteen, niin saadaan hirvi paisti tehtyä tossa. Ei nää on hirveä nyt. Onko kaikki tapettu jo tätä? Oho, mikäs tulava lähti? Oliko se salaama? Nyt pitää niinku muistaa, että kohta käännyttään oikeelle. Ei päässä niinku ohi ajaa. Sato salamaa, dän. Kipinää. Ei ollutkaan salamaa. Hei, minnekään sitten mä tulen oikein menossa? Onko mä ohi ajanut jo sitä? No niinpä, tietenkin. Nyt saattaa vettä keskellä yötä. Nyt on muuten aika tappokeli kyllä nytte oikeesti. Hei. Hei Jokke, sanonko näet jotain tieviittoja? Eiks se jossain tässä oo ihan kohta? Se Fleetarin risteys. Oi hitto. Mikä tällä välähtelee? Tuossa, joo, nyt löyty. Juuu, löydettiin oikein risti, jos ei ollut edes vaikeeta. Oi, katsotaanko tuo meidän auto kunnossa nytte. Ja vaihdetaanko auto suoraan tässä vaan. Ei oo näköjään korinut vielä, voi saakeli. Tää on turokin jäänyt kiinni. Jaahas. Kohta ollaan perillä, niin päästään tätä hatteesta kotia ajamaan karkuja. Nukkumaan päästään vihdoin, kun ei kukaan juoppa meitä häiriä enää.
Mitä veikkaatte, paljon antaa joukkueelle rahaa? Tuleeko 100 markkaa vai 300 vai... Annako 1 000 000 markkaa? 5 000 000 markkaa! No niin, näin ja näin. Okei. Se kuulisti tommosen pikkutöyssyn ton jätkä. Ja Jokke on kyyvissä edelleen. Jai jai. Jaahas, semmonen reissu tällä kertaa. Ja nythän mulla taas tuo PV tästä oli kyytiin. Ja mulla ei niinku taaskaan pihassa yhtään autoa sitten. Eli 20 vuotta täytettiin ja jaahas. Miten ihme se kuoli tuohon? Eipä sille voi mitään. Tämmöstä välillä on tämä pelaaminen, että välillä kuolla ja sitten välillä selvittää hengissä. Tai ainakin omasta mielestä oli aika hepponen kuolema. Tää semmonen peli tällä kertaa, jaahas. No mennään saunaan vielä tähän loppuun, sitten ruvetaan lyömään pillit pussiin, koska... Ei mulla tänään oikeesti muuta enää oo, koska ei oo autoja pihassa ja... Ei oo tuo auto valaaminen kilju, niin... Sä pitää niinku vähän aikaa ite varmaan eteenpäin peilalla semmonen vuorokaus pariin, niin sitten... On taas hommat kunnossa ja... Näin. Jätetään muutama löyly äkkiä ja... Näin, tänne saunaan vaan ja... Olipa mukavaa kuolla pitkästä aikaa, ihan oikeesti. Päästi niinku työkin täs... Nauramaan, kun lapa on kuollu. Kalja sen tämmellä on, hyvää. Jätetään niinku sokkona. Nyt heitetään niinku 360 löyly. Oi oi! Väärä nappi. Kylläpä uudestaan. Näin, tästä ja... Juu! Vähän ohi. Täs nytte. Tästä niinku... Hypätä ja... Oi oi! Ei. Olokkaat. Ei, täällä on kaljapullokki täällä päällä. Jaahas. Mennä tässä läpi, kun laittaa tuolleen. Onpa omituista taas. No, ei voi mitään. Tämä jakso oli tässä. Huomenna en tiedä, mitä tapahtuu. Tuleeko sumerikarja tai ei. Varmaan nyt riippuu, että tuleeko päivitys vai ei. Mutta joo. Lähdetään tänne savettavan peliin ja... Lapaa kiittää samalla pahoittelee, että ei saatu tänään mitään aikaiseksi. Elämä on vielä tämmöstä, laittakaa silti tykkäys tulemaan ja nähdään ensi kerran, se on morjens ja heipä hei.